nyt mahdollisesti, että Belgia on vasta viikon päästä, niin justiin saanut katsoa, kun Jyväskylässä muut ajoi, niin pääsee itsekin ajamaan. Niin, nyt on nautinnollista lähteä ja teillä kun tämä autokunta toimii, siellä yhteistyö toimii ja iloa riittää, niin siinä varmaan nauttii kahdesta päivästä. Kyllä, ehdottomasti. Juokas on aina hauskaa lähteä ajamaan. Yritetään rennoin mieliin ja nauttia ralliajamisesta. Oikein hyvä kisa. Kiitos. Ja näin siis Jari-Matti Latvala, Juho Hänninen tuonne reitille. Ja seuraava lähtijä Marko Uutela. Thank you.